Well, if the league stops laying around and been there by some old tramp, what's it? Please! No, minä inhoan juuri. Joka vain kaikista rauhassa lapsenlapsilleen kirjoittaa lapsenrunokin. Srebrenicassa Bosniassa on muistettu sodanaikaisen joukkomurhan 7. vuosipäivää. Serbit surmasivat valtaamassaan kaupungissa 8000 muslimimiestä. Joukkomurhan päävastuiset ovat vapaalla jalalla ja eräiden mielestä mieluummin sankareita kuin konnia. Joukkomurhan tuhansista uhreista suurin osa on tunnistamatta. Monilla on omaisistaan vain muistomerkki. Päätekijät ovat vapaina, varsinkin Bosnian Serbian sodanaikainen johtaja Radovan Karadzic. Viime viikolla SKR-joukot ratsasivat hänen tyhjän kotitalonsa osoittaakseen, että Karadzicia yritetään etsiä.